Moi. Minä kerron sinulle tarinan, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Sen nimi on Juhlailoa. Se kuuluu näin. Nuur ja Valo ovat rakentaneet majaa lähimetsään koko kevään ajan. Havuista ja oksista rakennettu maja on valmis, kun kesä alkaa. Maja on juuri sopivan kokoinen ja muutenkin hyvä. Se pysyy pystyssä kovassa tuulessa ja sen pehmeälle maalattialle kaverukset mahtuvat vieretysten katselemaan taivasta. Tänään majalla vietetään juhlaa. Nuur ja Valo ovat koristelleet majan poimimillaan kukilla. Keltakukkaiset niittyleinikit ja sinikukkaiset peltolemmikit koristavat majan oven pielusta. Muslimien Ramadan paastokuukausi on päättynyt ja on paaston päätösjuhlan aika. Koristelimme myös kodin juhlaa varten, Nuur kertoo Valolle. Samalla kun kaivaa repustaan eväsrasian, johon äiti on pakannut kotoa lähtiessään monta palaa paklavaa ja makeaa kakkua. Valo ottaa repustaan keksejä ja 2 pillimehua. Yhdessä he laittavat juhlaherkut pienen liinan päälle. Majan viereen kaverukset ovat asetelleet käpyjä, heinää ja auringonkukan siemeniä 3. juhlavierasta varten. Yhtäkkiä majan yllä olevan puun oksa heilahtaa. Pian oksien lomassa näkyy tuttu pörröinen hännänpää. Ilo! Nuur ja Valo huudahtavat yhteen ääneen tunnistaessaan tulijan. Ilo orava katselee kaveruksia oksaltaan uteliaana. Samalla oksalla istuen se oli kevään ajan seurannut kiinnostuneena, kun Nuur ja Valo kantoivat rakennustarvikkeita ja pystyttivät majaa. Nyt juhlat majalla voi alkaa. Ilo-orava hypähtää puusta tutkimaan sitä varten maahan aseteltuja käpyjä ja siemeniä. Nuur ojentaa Valolle kiiltävään paperiin käärityn lahjan ja kortin. Id Mubarak, hän sanoo. Kiitos, Valo ilahtuu. Ja ojentaa Nuurille lahjapaketin ja kortin, jossa lukee Id Mubarak. Hyvää juhlaa! Mietin, millaisia ajatuksia tarina sinussa synnyttää. Oletko koskaan leikkinyt kaverin kanssa, jonka kotona vietetään erilaisia juhlia kuin sinun kodissasi? Tai oletko osallistunut juhliin, joista et oikein ymmärrä, mitä tapahtuu? Halutessasi voit kertoa kertomuksen, jossa tapahtuu asioita ikään kuin ensimmäistä kertaa. Ensi viikolla kuulet uuden tarinan. Siihen asti, moi! Moi!